mennään sitä asiaa, eli toi Global Warning-levy ilmestyi 2020, niin missä vaiheessa ja miten näitä Omen X:n 11 biisiä alettu tekemään? Oikeastaan ne meni jo limittäin siinä vaiheessa, että Omen X:llä on biisejä, jotka on jäänyt pois Global Warningilta, ja tämä lumivyöry on ollut jo siitä asti olemassa, kun Dropbox on keksitty meidän bändille. Että materiaalia on ihan perkeleesti, mutta harmillisesti aina välillä aika ajaa tietenkin sitten ohi, koska nyt kun niin kuin, no, Omen X:n sävellysprosessi toi 3 albumillista levyjä, ja me julkaistiin 1, niin kyllähän meillä sitä materiaalia löytyy, mutta kyllä mä pahan pelkään, että kun sitten kun Omen X:n jälkeen joku levy tulee, niin siellä on taas keksitty jo uusia temppuja sitten sinne, ja sitten tavallaan... Mutta siellä kuullaan tavallaan se, ehkä se tuo sitten aasinsillan sinne, koska siellä on sitä, ellei haluta sitten kääntää takkia täysin radikaalisti Daft Punkkiin vaikka, koska sehän maistuisi meille oikein hyvin, ei tarvitsisi huuta, kun laittaisi vokoderisuun. Sekin me osataan aika hyvin. Joo, jos 3 levylistä tuli materiaalia, niin mistä inspiraatiota haettiin tällä kertaa? No, se inspiraatio on ollut aika hankala käsittää, koska, no, voin vaan puhua omasta puolesta, mutta on aika isossa osassa säveltäjänä bändissä, noin puolet ainakin, niin niin, hakasin tuossa jossain vaiheessa, että ensimmäiset levyt meni tunteillessa äitin kuolemaa Alzheimerin taudissa sen 10 vuotta, mitä se siinä kituu ja kuoli, niin mä huomasin sitten, kun se kuoli, että voi vittu, mä laulankin siitä. Ja siitä pahan olon tunteesta, mikä siihen liittyy. Ja sitten tuli Universal Satan, tai Dance Panicua tuli siinä välissä. Ja äiti kuolikin siinä vaiheessa, sitten heitti sen henkensä poikkeen pitkän kituumisen jälkeen ja kärsimisen jälkeen. Ja sitten sen jälkeen mä huomasin, että nyt minä lauloin siltä, miltä minusta tuntuu. Ja sehän alkaa surutulituksella. En minä sitä itse tajunnut siinä vaiheessa. Mä tein vaan musiikkia. Ja sitten tuli Universal Satan ja silloin astui Sakukehiin. Ja sitten ruvettiin, kun se oli oikeastaan semmoinen ensimmäinen levy, missä oli 2 laulajaa niin kuin ihan levyllä niin kuin livenäkin. Mm. Aiemmat levyt on ollut semmoisia enemmän tai vähemmän minun stunttaamia, ja sitten Rytkönen kävi laulamassa aina kun kerkesi. Meillä oli aika tiukat aikataulut, ja ei ollut tämmöistä korona-aikaa mahdollisuutta käyttää levyyn tekemiseen eikä muuta. Mutta nyt kun oli semmoinen jätkä, joka joutaa, ja nuori, ja hoitaa kaikki panohommat ja muut, ei tarvitse katoa meikäläinen poikesta, tämä sävelishommi, niin... Ei mitään. Sitten huomasin, että tässä aletaan laulamaan aika paljon itsestä siinä Universal Satanin kohdassa. Että nyt on niin kuin, en minä tiedä, oliko se mulle semmoista synninpäästöä vai semmoista, että nyt kun se emäntä on kuollut sieltä, niin minä voin sanoa, niin kuin, mitä minä ajattelen sitä asiasta, ja tavallaan puhua niin kuin omakohtaisesta puolesta. Ja Global Warning meni sitten se meni jo, niin kuin, no oikeastaan aika paljon rakkautta oli siinä välissä myös, niin kuin, mistä laulaa ja ammentaa. Mutta Omen X, niin se on kyllä vittu mysteeri, mistä se kertoo mulle. Se on nimittäin, se on mulle tosi vaarallinen. Se on ihan saatanan synkkä albumi tavallaan, mutta lohtua tuova. Että en tiedä, mitä se mulle tarkoittaa. Minä voin vaan katsoa tähtiä ja ihmetellä, että miten sinne kuuluu. Se on mun mielestä ainakin tosi osoitteleva levynimiä, vaan Omen X ehkä verrattuna aikaisempiin. Että en nyt voi sanoa, että ikinä oltaisiin kirjoitettu biisejä silleen niin kuin tavallaan, että me ollaan päätetty, että tämä on tämän levyn teema, vaan se on ehkä enemmänkin se... Kun ne huomaa vasta sen jälkeen, kun oot julkaissut sen ja oot seuraavan, niin sä hokaasit, että vittu, noin mulle kävi. Kun ne on semmoisia tunteen purkauksia, jota ei voi oikein selittää. Ei sitten, oikein. Niin kuin minäkin, kun menen milloin vaan piano ääreen, niin mä voin tehdä, siitä tulee välittömästi biisi. En minä nyt sano, että se on niin kuin hitti tai jotain muuta, mutta
sieltä alkaa koko ajan tulemaan sointuja, ja sitten jos joku tulee kysymään, että mistä sinä keksit tuo, niin ei minulla ole vastausta siihen. En minä osaa sanoa. Tämä on vaan pakko tehdä. Ja se on tavallaan semmoinen, jotenkin tuntuu, että olisi jonkunnäköinen radio tietylle asialle. Mutta ei ole mitään hajua, mikä se asia on. Muuta kuin, että sitten kun sä näet sen iloisen naaman siellä yleisössä, se paljastuu aina live-keikkojen myötä. Että sä saa mitään, kun sä laitat levyyn tuommoisen kylmän kiekon liikenteeseen, niin sä voit lukea netistä joku mielipiteen tai jotain muuta. Mutta sitten kun sä lähdet esittämään sen asian ja käyt siellä, se riittää niin kuin yksi kokemus siihen, että sä tiedät sen jälkeen, että mistä siinä on kyse. Kyllä tässä niin kuin monesti harhaillaan ennen sitä, kun ei ole varsinaisesti sääntöjä, niin sitten ei välttämättä tiedä, että mistä on edes kyse. Ehkä tämä kysymys on enemmän sulle, että kerro Samille, mistä se kertoo. Niin, no nähtävästi ne tulevat vuodet sitten kertoo vastauksen tähän, että nämä tunteen purkaukset mielessä pitäen, niin mikä biisi teidän mielestä ehkä pitäisi sit nostaa vähän niin kuin ylös tuolta levyltä ja ehkä mieluusti näiden kolme sinkun ulkopuolelta? Käy tanssiin. Se on kyllä, joo. Siinä lauletaan elämän raadollisuudesta. Siinä loppukertosäiden säkeissä lauletaan, että jalat eivät edes kosketa maata, kaksi lentää, eikä pelkää. Sitten katselee, kun toinen kuihtuu, tahtosi lentää, mutta pelkää. Mutta sitä ennen on vähän radikaalimpaa tekstiä, niin se sitten kulminoittaa sen niin kuin tavallaan. Siinä lauletaan tosi syvällisesti rakkauden tunteesta, mikä voi olla tappavaa oikeasti. Jos sä niin kun oot todella rakastunut ja se menee pieleen, niin siinä lähtee vittu henki. Ja myöskin kaikiltahan meitä lähtee henki, toista tarvii vaan apua, että lähtisi äkimiin. mutta siis niin kun, se on mulle semmoinen niin kun sielunlentobiisi. Se on aika pitkälti meikäläisen tekstiäkin myös ja vaimon tekstiä. Ja siinä on semmoinen tavallaan semmoinen suorasukainen brutaalius siinä biisissä, että vaikka siinä on herkkiä juttuja, niin sitten siinä lyödään kyllä turpaa ihan täysin. Että niin kuin, koita pärjätä. Jos pärjää, niin jaksa nyt silti. Omalta osalta mä voisin ehkä nostaa tuolla vähän samalla kirjalla kyllä ehkä sen puolivaltakuntaa. Siinä biisin teossa tapahtui jotain. Siinähän on sinun sana. On sinun täysin mun sana. Se oli jotenkin hassu, kun se on niin vanhempi demo, mikä tuli Petjalta vastaan. Mä vaan selain. Se on tosi vanha. Se oli Global Warningilta jäänyt pois biisi. Niin. Ja siinä ei ollut silloin laulaja. Sitten mä vaan sitä kuuntelin meidän pöytälaatikkoa läpi, että mitäs kaikkea meillä täällä oli. Sitten siinä oli joku tunteena tuoksina siinä muutenkin päällä. Ja se vaan kolahti jotenkin. Ja mä aikalailla tein lennosta ja kaikki ne lyriikat siihen biisiin. Siinä studiolta siltä istumalta ja lauloin sen ja tein sen päämelodia sinne ja se jotenkin osui ja kolahti. Siinä oli jonkun sortin, joku varmaan sanoisi jotain trendikasta flowta tai jotain muuta paskaa, mutta minä se on flowtilaa silloin, kun sä lähdet sille, että sä uppoudut ja huomaat, että 4 tuntia on mennyt. No sit se on ollut flowta. Niin, koska eli se on vaan tyhmä termi keskittymiselle. Pystyt keskittymään. Mutta sinne mä upposin ja sitten kun oli jo yli puolen yön pitkällä aamuun päivä alkoi olemaan jo, ja sitten mä huomasin, että mullahan tässä aika hyvän kuulunen biisi, ja saatiin se vielä levyllekin, mistä olin ihan tyytyväinen. Joo, oli paljon vaihtoehtoja, sitten on paljon samantyyppisiä biisejä, mitkä oli sitten niin kuin samanhenkisiä toistensa kanssa keskenään, että ei näitä voi olla liikaa peräkkäin. Ja jos olisi vaikka tehty tuplalevy, niin sitten siellä olisi ollut samankaltaisia juttuja. Mutta sitten siellä olisi ollut ranteetautilevy. Niin, mutta meillä on mahdollisuus tehdä semmoinen erikoislevy, missä on niinku pöytälaatikkomateriaalia, koska ne on kaikki vittu ihan älytöntä. Siis ne on, voin seistä joka biisin takana ihan täysin, koska ne yksikään demonista ei ole paska. Ne paskat demot on poistettu sieltä Dropboxista, niitä ei ole olemassa, vaan nämä on ihan valmiita teoksia, niin kuin hitsausta vaille vaan, että miksataan ja masteroidaan. Niin. Kyllä mä näkisin, että meillä jossain vaiheessa tulee tuommoinen niin kuin
vaarallisin levy, mikä ei tarvitse tarkoittaa mitään, vaan tarkoittaa sitä, että pakko ihmisten kuulla ne hienot kappaleet, kun ne muuten ne jää jalkoihin. Me halutaan kuitenkin kehittyä näissä levyissä. Mä veikkaan, että kun minä saan tuon jäähallikeikan tuosta alta poikkeen, kun minä menen studion ja kaavan ne vitun säröt päälle ja pistän sen synaa huutamaan, niin vittu, että se tirisee niin, että proteuksilta vuotaa verta silmästä. Ja persestähän sillä vuotaa jo valmiiksi, sillä on huono suoli, mutta silmistä vuotaa ja korvista. Niin sitä tulee vittu semmoinen inspiraatio, että se vittu kuule kiilaa sitten asioita. Mutta onneksi meillä on sitä materiaalia, koska se ei saa jää unholaan. Se on erittäin tärkeää. Sillä on vittu mitä sanotuksia on. Siis ne on maan ja taivaan väliltä niin kuin minun mielestä niin hienosti sanottuja asioita, että ihmisten kannattaa kuulla ne, koska eihän ne kaikki hittejä ole, mutta voihan sitä tehdä tuollaisen harvinaisenkin levyyn, koska se taidesisältö on ihan toinen asia kuin joku hitti. Ja minua harmittaa muutenkin välillä aina se, että Turmion ketilöitä kuvitellaan, osa tietää vaan meidän sinkkupiisti. Mm. Ja meidän sinkkupiisithän on mitä on. Nehän on disco ja tekno. Ja sitten meidät kategorisoidaan siihen luukkuun niiden sinkkukuuntelijoiden perusteella. Ja toisaalta meidän levyt sisältää sitä aika diippiä tavaraa, niin kuin täysin vastakohtia, duumia ja synkkää hommaa. Ja no toisaalta sitten nyt taas kun miettii, kun kysyit, että mitä ominaisesti tehtiin eri lailla, niin siellä nostettiin niitä. Ominaxis kyllä nostettiin aika synkkiäkin. No joo, nousi kyllä Globalekin, tuli sanoa kun riittää, mutta niin kuin Ominaxilla nostettiin vielä enemmän ehkä, jos niitä voidaan sanoa, niin kuin ei perinteisiä kätilöbiisiä nostettiin singuksi. Tavallaan siellä olisi ollut helppoja hyviä diskoja, mitkä olisi ollut varmoja valintoja jossain määrin varmaan niin, jonkun mielestä. Niin ja ei, nimenomaan tämmöistä niin kuin, meidän, vittu kun joutuu taas kuluttajasanaan, en käytä vittu sitä, se on kirosana. Kuuntelija. Meidän kuuntelijoiden piirissä niin kuin helppoa matskua olisi ollut vaikka millä mitalla laittaa singuksi, mutta me haluttiin nostaa niitä ei-perinteisiä ja hämmentää pakkaa nimenomaan siltä osin, että kyllä. Niin kuin kuolettavia vammoja kuulostaa, no se tausta voisi olla vaikka Kaijakon biisissä. Siellä on meidän laulu. Kyllä. Ja tota, on se vähän mollivoittaisempi ehkä kuin Kaijalaus. Ei, kyllä Kaija on ihan molli. Se on molli Kaija, mä tiedän Gootti Kaija. Gootti Kaija, kyllä, sen minäkin muistan. Niin, se on vähän tämmöistä tämmöistä näin, että kannattaa tutustua muuhunkin materiaaliin. Sille, että nostetaan niin kuin sitä päätä, että ei näytetä pelkästään diskobändiltä tai pelkästään siltä, kun meillä on aika paljon niitä levyillä ollut niitä raskaita pätkiä ja esimerkiksi Disco-vibraattorilla on sinulle biisi, joka on aikamoista mättöä ja sitten raskasta ja sitten se muuttuu rakkauslauluksi yhtäkkiä ja niin poispäin, että ne, jotka on pitempään meitä seurannut, niin ne osaa kyllä löytää ne pätket. Mutta sitten taas nämä uudet asiakkaat pitää meitä pidempään. Niin sen takia nyt Omen X:llä otettiin vähän esille niitä muitakin nyansseja. Sori, minun pitää ottaa lonkkoa. Katsotaan, minä olen tämä. Täällä ei saa syödä lonkkoa, meillä on kirjastossa. Metsi on sallaa täällä saada. On jo toinen menossa. Äsken sanoi, että Stevaari tulee, tuossa nyt vittu. Minä olen Sallas Telttinä. No, nykyään pitää olla varovainen, kun Stevaari saattaa tappaa. Että no, mutta Saku menee makaamaan sen päälle. Paljon, kun katsotaan päätä piteen. Se menee makaamaan sen päälle. Pippurin suihkeet silmille kohta. Niin, vakio. Lonkut siliin. Mennään vaan takaisin asiaan. Joo, te olette nyt pari kertaa sivunnut noit keikkojakin, että miten teidän näkökulmasta, niin millaisia livebiisejä tämän uuden levyn biisit on, että näin kuin maailmankiertue Euroopassakin on edessä ja näin? No siis tossahan itse asiassa kävi Global Warningilla vähän silleen hassusti, että me ei saatu, niin kun se levy tuli ulos, niin me ei saatu tehdä sitä keikkaa, tietenkin koronapaino siihen sottakai siihen saman tien päälle. Niin fakta oli se, että ei oikein saanut sitä responssia, mitä Petri just sanoi tuossa aikaisemmin, että ei saatu sitä responssia, että mitä se niin kuin tavallaan on sitten livenä se biisi. Ja nyt samahan on tietenkin Globalilla on se, että kyllä me saatiin noita
kahta sinkkuun vähän soitella Euroopassa jo, mutta johtuen myös siitä, että ei menty ehkä sillä tukulla ja turvallisella kortilla, eikä se mikään tietoinen valinta ollut meillä, vaan biisit kuulosti, miten kuulosti. Niin vaikea vähän sanoa ehkä etukäteen, mitä ne on. Ja sitten varsinkin, kun viime levyltäkään ei saanut sitä responssia, niin en tiedä, ehkä vähän sellainen, että nyt ei ole sellaista perustuntumaa ehkä enää sillä samalla lailla tavalla ehkä kuin joskus aikaisemmin. Niin ehkä mun mielestä ihan virkistävääkin, että saadaan mennä vähän itsekin tyhjältä pöydältä tai tuorelta asenteelta sitten vähän sitten kokeilemaan, että mikä toimii. Joo, ja sitten minun mielestä se on paljon jännittävämpi sillä tavalla, että niin kuin nyt me ollaan mietitty luultavasti ensimmäistä kertaa 4 vuoteen sillä tavalla tuonne jäähalliin meidän setti, että miltä meistä tuntuu. Kyllä. Eikä sillä tavalla, että mikä toimii yleisölle ja mitä ne haluaa. Koska ainahan niissä settilistossa mietitään niitä, että kun on niin kuin, kyllä ne, no minä en osallistu siihen. Minä olen sanonut, että en vittu te yhtään vitun kekon. Minä en tiedä, mikä on hyvää, kun minun pitäisi tappaa joku pojista, saatana, tai tytöistä, kun ne on kaikki rakkaita. Niin en osaa laittaa niitä järjestykseen. Bobby, kitaristi, tekee meille niitä listoja, ja erittäin hyvin tekeekin. Ja kyllä niissä niin kuin monesti aistetaan myös niin kuin Facebookissa olleita, että tulispa tuo tai tulispa tuo. Siellä on niin kuin porukka keskustelle ja laittaa niitä biisilistoja, kuvia niistä, että mitä oli tuolla keikalla ja mitä oli tuolla keikalla, niin sitten huomaa sen, että joku sanoo, että oi vitsi, ne soitti tuon, että olisipa ollut kiva nähdä, niin kyllä niitä niin kuin otetaan huomioon, mutta tällä kertaa, kun sitä dataa meillä ei nyt varsinaisesti ole koronan takia, sillekin voi näyttää näin, kato mikä, tämmöistä keskaria näyttäkin jatkossa, ei mitään blind channel paska, kun tämmöinen kätilö keskari X, saatana. Tuolla me mennään nuoriso. Nyt muistakkeen, kun MC Raakapäe, nuorison villitsijä numero 1, niin Savosta terveys Peteen tunnen kanssa ja niin. Lordin Pesku. Kyllä. Niin, nyt on kerrankin semmoinen meidän näköinen. Ja sitten tehtiin siitä, että nyt me rankastaan näillä biisillä, mitä tältä se näyttää meidän mielestä. Ja niin se on kyllä koko showkin, että kyllä. Oli myöskin erittäin hankala se. Se setti on ihan vituun pitkä. Sillä varmaan kuolleilla vaan, mutta sekin on spektaakkeli. Kuollaan näyttävästi. No minnekäs muualle sinä haluaisit kuolla? No ei lavalle, totta, ei pitäisi saappaa jalassa. Minnekin jonnekin paska oijan. Niin, niin tai paskan alle niin sänkyyn, niin ei kiitos. Niin, lavalle. Lavalle. No niin, lavalle kuolla. Mutta ei perjantaina, eikä lauantaina.